Nimeni on Timo Metsätokila ja työskentelen Varsinais-Suomen ELY-keskuksen strategiapäällikkönä. Nokian tehtaiden lakkautus ja Microsoftin toimintojen alasajo Salossa on yksi Suomen taloushistorian suurimmista nopeista muutoksista. Pienessä 50 000 asukkaan kaupungissa 4000 ihmistä jäi yhtäkkiä työttömäksi. Euroopan globalisaatiorahaston avulla meillä oli mahdollisuus reagoida nopeasti ja tehokkaasti tilanteeseen, joka syntyi Salossa. Mikä tärkeintä, tuen avulla monet ihmiset ovat saaneet uuden mahdollisuuden. Olen Jyrki Sjöholm, työskentelen Yrityssalo Oy:ssä toimitusjohtajana. Tehtävämme on auttaa henkilöitä perustamaan omaa yritystoimintaa sekä yrityksiä kasvamaan, laajentumaan ja kansainvälistymään. Näille tuhansille työttömille, jotka jäivät silloin tehtaan sulkemisen jälkeen, aluksi oli tämmöinen 10 päivä opastuskurssi, jossa heitä kehotettiin miettimään, että lähteekö yrittäjäksi uudelle uralle, vanhalle uralle vai lähteekö kouluttautumaan. Tähän EKR-tuki oli valtava apu, kun me tehtiin tätä työtä täällä. Palkattiin myöskin Yrityssalon lisää henkilökuntaa silloin tekemään tätä työtehtävää. Olen Jenni Kankkunen ja vastaan Saranen Consultingilla Nokian ja Microsoftin muutosohjelmista, joissa olemme olleet yhteistyö- ja koulutuskumppanina vuodesta 2011. Meillä koulutuskokonaisuuksiin sisältyy sekä business- että teknologiavalmennuksia, jotka on suunniteltu vastaamaan tämän hetken osaamistarpeita rekrymarkkinoilla. Ilman EGR:n tukea meidän ei olisi ollut mahdollista järjestää näin kattavaa ja räätälöityä koulutuskokonaisuutta ja mahdollistaa sitä kautta satojen osaajien rekrytoitumisen markkinoille. Hei, mun nimeni on Asko Koponen, mä oon 52 vuotta vanha. Mä olin aikoinaan Nokialla 20 vuotta. Toimin tuotannossa Salon tehtaalla monessa eri managerin tehtävässä, johtaen tiimejä ja ihmisiä ja tehtäviä. Kiitos Euroopan unionin globalisaatiorahaston. Opin uusia taitoja ja valmistuin ammattikorkeakoulusta. Ja sain töitä Skalle Implants Oy:stä valmistuspäällikkönä, production managerina. Olen erittäin tyytyväinen saamaani tukea.